Jouduttiin palaamaan tähän vanhaan pikkukoppiin, kun apit veivät sen kelkan, mitä oli tarkoitus käyttää tuossa mäenlaskussa ennen tätä uutiskatsausta, mutta eiköhän se kelkka sieltä vielä ensi viikolla löytynekin. Ensi viikolla on paljon kaikennäköistä pientä tapahtumaa, alkaen siitä, että lukiolaisilla on uusintakuulustelu maanantaina 3–6. Sitä ennen on välipalaa tietysti tarjolla vanhan tavan mukaan. Sitten samaisena tiistaina on aamulla Tohmajärven Evolut-seurakunnalta vierailija meillä täällä. Siellä on 8-luokan valinnaisryhmistä Saksan lukijat ja sitten www-sivujen tekijät. Arin johdolla käy kanssa kuuntelemassa sitten, mitä vierailijalla on kerrottavana. Lukion tulevan vuoden kurssivalintoja tekee tiistaina aamulla Kaisan kanssa Maijussa 2-luokkalaiset ja sitten päästäänkin jo keskiviikon puolelle. Vanhempainilta 6-luokkalaisten huoltajille on keskiviikkona 6. Siellä minä ja Kaisa kerrotaan sitten meidän koulun systeemeistä ja opiskelusta. 9-luokkalaiset sitten hakevat toisen asteen koulutukseen torstaina ohjatusti. Siellä on opot ja minä paikalla neuvomassa. Voi olla osa luokan valvojistakin, jos sopii, vaan aikatauluun. Jaksopalautteita on kerätty oppilailta ja opettajilta tässä menneen viikon aikana ja ne jaetaan sitten perjantaina luokanvalvojan tunnilla, joka on 12. Ja jaksopalautteessa sen verran, että siis huoltajat tiedätte kysellä lapsukaisiltanne, että olisikohan niitä jaksopalautteita jaettu ja näytettäväksi asti. Ja sitten alkaakin jo lomaviikko ja loman jälkeen alkaa 8. luokkien TET-viikot niin, että loman jälkeen viikolla 11 on luokka 8A harjoittelemassa työelämää ja katsomassa, miten töitä tehdään. Näillä eväillä mennään kohti hiihtolomaa.